Just kun mä mainitsin, niin sieltä tulee vlogs. Moro, moro, mitä äijä? Lähti tänä Aran messiin vähän tuonne uhmoon, tai Ara tuli meidän messiin, mitä pääsit nyt menikään, mutta lähdetään sinne hyppäleen kallioon ja katsoa, mitä kaikkea saadaan aikaiseksi. Kuudes kerros. Me ollaan kuudes kerros, muistakaa kanssa tilanteen kanavaa. Muistakaa seuraa BV Kontinen IG. Se on se tärkein, se on se tärkein. Kyllä mä tiedän nää, mutta todellakin, kattokaa kuudes kerros YouTubesta. Mikä päivä tänään on? Vuoden hieno. Todellakin. Meidän oma adrenaline addict tulee vähän näyttää, miten noi kalliohyppelyt kuuluu hoitaa. Vuoden hienoin päivä tulossa. Täällä mennään vähän hyppiin. Kaineri lähtee 15 metristä meillä ainakin. Todellakin. Oho, Oskari. Katsotaan mitä tulee. Lähdetään tekemään. No niin, täällä ollaan Uhlussa taas vuoden jälkeen. Vihdoin löydettiin paikan päälle. Tänne on aina vähän vaikea löytää, mutta kohta lähdetään hyppiin. Huomenna tosiaan ylioppilaskirjoitukset, mutta en mä tiedä. Suosittelen kyllä tekemään jotain siistiä ennen ylioppilaskirjoituksia. Älkää stressatko liikaa, pitäkää hauskaa ja nauttikaa teidän elämästä. Se on hyvä, että saa vähän muita ajatuksia. Ja silleen, niin menee varmasti kirjoitukset hyvin. Mutta jos ei mene, niin älkää syyttäkö mua kuitenkaan. Mutta joo, nyt on syyskuun 17. päivää, että täällä on ihan semi kylmä, mutta pakko mennä kyllä hyppiin. Mutta hyvä, kun muistaa silloin, kun oltiin vaikka Taimaassa, niin sinne vaan halusi tyyliin hyppää, koska vesi oli niin lämmin. Tässä niinku 20% tulee lisää kuumotus pelkästään siitä, kuinka kylmään tuo vesi on. Nyt ei ole enää kesä. Lämmittely, tämmönen pieni matala. Kohta mennään vähän korkeammille, mutta tästä on hyvä aloittaa. Toivottavasti ei kauhean kylmää vettä. Ei mitään haju kuin kylmää, se on pakko vaan hyppää suoraan mennä kattoon. Toivotaan, ettei kuolla. Huomenna kirjoitukset kumminkin. Toivottakaa onnea kirjoituksiin. 3 kirjoitusta ensi viikolla. Toivottavasti menee läpi. Toivottavasti. Mut joo, eikä tässä auta muuta, kun lähdetään hyppää sitten. Huhhuh. Ihan sairaan virkistävää vettä ainakin oli. Teitä saavuta muut kuin lisää hyppyä vaan. Pysyy pää virkeänä kirjoituksiakin huomenna, kun virkistää sitä vähän tälleen. Okei, rehellisesti vähän kuumottaa tää seuraava hyppy. Pitää hyppää pikku kallio yli, mutta kalli pitää yrittää itseänsä, se on paras fiilis ikinä, joten eiköhän mennä. Jeesus auta. Tässä mietiskellään, mikä on seuraava liike. Pojat vähän lämmittää. Yes. Seuraava liike on. Pitää lämmittää. No niin, oikein hyvä. Onko se oikeasti niin kylmä? On se. Me testaa. Me testaa. Tää ei täällä kyseenalaista, että onko se vesi kylmää, mutta itse on vaatteet, että tää on kuivana. Sinne vaan testaa. Nyt on aika mukava olla, niin en mä oikein nyt taida. Ihan hypotermian partalla ollaan, mutta on toi silti siistiä hommaa, että jos vaan niinku pystytte, niin käykää oikeesti hyppimässä jossain louhuksilla ja muuta. Tää on ehkä siisteimpiä juttuja, mitä voi tehdä elämässä. Kylmä on, mutta ei se mitään, ei se mitään. Kesän viimeiset hypyt varmaan, niin pakko nauttia ja ottaa kaikki ilo irti. No niin, nyt on eka paikka tsekattu. Seuraavaksi mennään katsoa vähän korkeampia mestoja. Tuolla 15 metriä korkein. Ja mitä näkyykö se yhtään, mutta sinne mennään. Gaineri pitäisi vetää sieltä tänään ekaa kertaa niin korkealta. Ja silleen vesi on kyllä hullun kylmää, en tiedä kuinka monta hyppymystä enää vetää, mutta mennään kattoon. Mä odotan Aralt nyt suuria, kun mennään tonne korkeammille kalliolle. Itekin toivottavasti ei, pääsee vähän jotain isompaa sendaa vielä, kun jaksaa ton kylmässä veressä lilluun. Varma. They can't catch me, run! Pakko kääntyä takas voi itse. Joo, lähdetään kotiin. On se aikamoinen. Tollasta ei näe ihan joka päivä. Tää on hauska, kun mua kuumottaa näitä äijän puolesta. Jos te näkisitte, mä oikeesti me tultiin tänne, me oltiin tuolla kaukana. Mä, niinku Arakka sanoi, että tää on se korkea. Mä katsoin silleen, no tiiä, että se on, no,
Ei näytäisi niin pahaa, mutta tiedätkö, perus kun oli tuolla kaukana. Sitten tuli tähän lähelle. Sitten tuli tähän lähelle jo sen jälkeen oli vaan silleen, että toi on korkea. Toi on oikeesti korkea. Sen on helppo vaan hyppää. Tuossa vaan hyppää, ei siinä ole mitään. Mutta niin. Se, että saa sen täydellisen kuvakulman siihen, että se käsi on stabiili ja että sä saat koko shotin siihen, niin se on oikeesti jännittävä. Mä siis taas komppaan otsoa tässä. Mä oon ihan samaa mieltä. Meillä on ollut isompi rooli kyllä tässä tänään ja ollut erittäin hankalaa. No niin, nyt on kaikki lämmittely hyvin vedetty ja seuraavaksi mennään hyppään tuolla. Raineri 15 metristä. Tän takia tänne tultiin. Vähän kuumattaa, mutta pakko ylittää itsensä vielä kerran täällä kesänä. Kesän viimeiset hypyt meneillään. Pakko ottaa kaikki ilo irti. Ei mitään, let's go! Aro, nyt on syyskuu, kesä meni jo. Totta, kesä meni jo. No syyskuun viimeiset hypyt. Toista metrin gaineri. Sairas äijä. Se konkari. On se konkari. No tuo oli eka kerta. Onneksi olkoon hyvästä hypystä. Kiitos, kiitos. Piru siisti. Thanks. Sika hyvä fiilis kyllä. Nyt on kyllä niinku adrenaliini virtaa todella. Mun pitää itse vielä hyppää tonne. Haluan kokea ton adrenaliini vyöry, mikä tossa tulee. Full send. Fucking send it. No niin, nyt on kesän tai syksyn viimeiset hypyt hyvin vedetty. Oli kyllä hullun siisti päivä. Kiitos kuudes kerros. Kiitos äijille. Kiitos. Kiitos, oli ihan sikakova päivä. Kiitos, Arvi. Vuoden hienoin päivä. Kiitos. Kiitos pyystä messiin. Toivottavasti nähdään, jos uudestaan tehdään jotain videoita. Ihan varmasti. Ihan varmasti. No niin, hyvä. Ja hei muuten, jos te haluatte ostaa huppareit, Aro Adrenaline Addict, niin tulkaa koodailemaan mulle, meitsi hoitaa. Mä oon nyt myynnissä kaikille. Always plug. Yes, tulkaa Instagramissa, meitsi hoitaa. No huomenna ylppärit pitää mennä kohta vähän lukea ja valmistaa. Asia meininki. Ei siinä mitään. Jos tykkäsitte videosta, tilatkaa tää kanava. Tilatkaa kuudes kerros. Onko teillä jotain sanottavaa? Ara pyydettiin messiin, kun me oltiin varmoin siitä, että jos joku täällä niinku vetää täysille, niin se on hän. Sen kanavat löytyy. Tää on sille elämäntapa. Niin kuin te olette kuulleet, Adrenaline Addict, se on. Kyllä oli raskas päivä, että joutui kärsit tuolla kylmässä vedessä ja Eikö, mitäs se menikään? Aika sanaton. Mun korkea hyppy ikinä. Tuo oli nätti. Loistavaa. Se oli hyvä sendaus kyllä sekin. Siis minä VV tässä ollaan kärsitty tätä hyvän kontentia eteen. Sä oottiin aivan loistavia dronepätkiä. Me ollaan jännitetty täällä, että riittääks akut, riittääks muistikorteista tilat. Ja kyllä se riittää. Yeah. Hyvä me. Hyvä duuni. Yes. Hyvä duuni. Kiitos. Kiitti Ara. Noniin. Ei kai siinä. Nähdään ensi videossa. Moro.